ennen kaikkea lapset, saako esitellä kengurumeininki? Meitä melkein vähän jännitti, että Ossi unohti alkujuonnossa kaikki rakkaat äidit, mutta onneksi lopuksi sanoi sentään, kun vanhemmistakin jotain. Ja iskeillekin tervetuloa hirveästi. Ihana nähdä paljon porukkaa paikalla. Ennen kuin me laitetaan kekkerit käyntiin, niin sanotaan kaikille ensi yhteisesti terve! Terve! Tämä on pelottavaa. Missä on kaikkien kädet? Onko kaikilla kädet mukana? Joo. Kokeillaanhan uudestaan. Terve! Nyt mä vielä haluan nähdä, onko kaikilla tervehdys suut mukana ja valmiina. Näyttäkää vähän. Sieltä pitää tulla paljon enemmän ääntä. Ottakaa toinen käsi valmiiksi ja ääni valmiiksi. Ja nyt sanotaan oikein kovaa. Terve! Ei tää voi olla näin. Mä näytän, kattokaa. Iskät, järjestysmiehet, ne moikkaa tälleen. Meneekö tää teistä hyvin? Ei, ehkä aikuiset on vielä vähän väsyneitä. Kello on kuitenkin yksi jo. Näytetään vähän mallia, ei äititkään nyt ollut ihan supervalmiina. Molemmat kädet valmiiksi, suu valmiiksi ja sit sanotaan oikein kovaa. Nyt näyttää ja kuulostaa hyvältä. Lapset, jos te haluatte, te voitte jättää iskät ja äitit sinne penkeille. Tää ihana tila täällä, mihin osa on tullut jo. Tää on paras paikka pomppia. Saa ottaa iskät äidin mukaankin, ei tietenkään tarvitse tulla yksinään. Ja penkeilläkin saa pomppia, jotkut äidit kuulemma tanssii pöydilläkin, mutta täällä ei ole pöytiä, niin se ei ole mahdollista. Nyt meidän on tarkoitus laittaa kekkerit käyntiin. Ollaanko me valmiita pomppimaan? Mitä? Ootteko te valmiita pomppimaan? Arvon juhlakansa, me käymme kaikki yhdessä pomppimaan! Ja näyttäkää oikein isoja pomppuja! Pomppimaan! Tänne liikkimään ja lallomaan! Kädestä ja kokeilkaa yhdessä! Koska meillä on paikalla tänään paljon isejäkin, niin tehdään jotain sellaista, mistä iskätkin tykkää. Kuin moni on käynyt joskus kalassa, ongella, virvelöimässä, pilkillä? Lapsista kaikkia kolme isää. Pidetäänkö matikan tunti? Kuin moni äiti on kuullut, että iskä lähtee kavereiden kanssa kalaa? Käsi ylös nyt. Tätä mä tarkoitin. Joo, no mut nyt me lähdetään moikkaan kaloja. Laittakaa kämmenet vierekkäin näin. Sit kääntäkään tälle pitkälle. Nää on meidän kampelat, nuu ja polskitelee hirveitä kyytiä eteenpäin. Juuri näin. Sitten ottakaa teidän etusormet ja laittakaa ne vierekkäin. Nää on silakoita, ne menee aina paremmin tälleen. Joo, sit laittakaa kämmenet yhteen näin. Nää on haukia, ne on vähän isompia kaloja, ne vaalii niitä pieniä kaloja kaisikossa. Ja sit ottakaa tällaiset. Ottakaa vielä isommat. Mikä olisi jotain oikein iso vedessä? Valas, mikä valas olisi oikein iso valas? Käy sinivalas, punavalas tai pinkkivalas, ihan sama mikä valas se on. Joo, ja sit sen lisäksi me ei tarvita enää mitään muuta kuin kaikkien rytminäpylät. Vilkuttakaas vähän, kädet on valmiina. Niillä tehdään tällaista hirveän helppoa liikettä. Se menee suurin piirtein näin, myös aikuisilla on tää sama liike. Joo! Litteä pystöjä, litteä pää, pohjaa mennä pilistää. Näin kampela ui, näyttäkää! Näin kampela ui, miten se menee? Kun kampela polskuttaa, sitä ei kiinni saa. Näin kampela ui, näin kampela ui, hienosti! Kun kampela polskuttaa, sitä ei kiinni saa. Ja taas, solakka silakka parvessaan, on tottunut kaveriin luontamaan. Ilmaa hyppää polskuttaa.
rankaisten. Verkkoja nyrkiä väistellen näin silakka ui ja silakat lähtee. Ei silakka ui, ei näy tähkään. Silakka polskuttaa, sitä ei kiinni saa. Näin silakka ui, näin silakka ui. Sitten hyppää, silakka polskuttaa, sitä ei kiinni saa. Ja kädet, hilpeä haukki on iloinen, melkein 10 kiloin. Kaislikko kun katoaa, hilpeä miehiä harmittaa. Näin hauki ui, ja hauet lähtee. Hauki ui, kun hauki poskuttaa, sitä ei kiinni saa. Näin hauki ui, näin hauki ui, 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 hauki poskuttaa, sitä ei kiinni saa. Ja vielä paas valtavan kokoinen, on sankari suurten selkien. Kitan sattun rautaiseen, vaikka talon se vielaisee. Palasui ja palaa, näin palasui. Kun palas poskuttaa, sitä ei kiinni saa. Näin palasui, näin palasui. Kun palas poskuttaa, sitä ei kiinni saa. Näin pampela ui, näyttäkää näin silakka ui. Näin hommi. Kiitoksia. Nyt on tärkeintä harjoitella yksi homma tähän alkuun. Jos te viette tästä keikan jälkeen iskä ja äiti, menette vaikka hampurilaiselle tai pizzalle jonnekin, niin jos se myyjä kysyy teiltä siellä, että mikä meininki, niin mitä vastaatte? Ihan äidit tietää tämä. Jes, hyvä äidit, tykätään. Mut lastenkin on syytä oppia. Kun mä kysyn mikä meininki, niin te karjastatte täysillä kengurumeininki. Ootteko valmiita? Mitä? Ootteko te valmiita? No niin, kokeillaan. Mikä meininki? Kielsinkö mä aikuisia nyt huutamasta? En. Nyt lapset ja aikuiset, kun kysytään, niin kaikki vastaa. Kokeillaan. Mikä meininki? Käydäänkö Matti navetassa? Kyllä vaan. Kuinka moni on käynyt joskus navetassa? Kertokaa mulle, millaisia eläimiä navetasta löytyy. Lehmiä, onks muuta kuin lehmiä? Mikä sun tulee mieleen? Possuja, onks vielä jotain? Mikä sun tulee mieleen? Hevosia, nyt on kuulemma jotkut heppajutut menossa tässä tai aika lähelläkin. No kertokaa mulle, miten ne lehmät puhuu? Ei, mä haluan kuulla kovempaa. Miten lehmät puhuu? Mites lampaa tyttelee? No, miten vaikka, miten kanat puhuu? Okei, nyt lapset laittakaa kädet suuteen. Älkää auttako aikuisia. Iskät, miten possut puhuu? Yes! Muutama possu on hereillä. Mä oon nimittäin kuullut, äitit kertoo, että iskät on kovia possuilemaan. Joo. Nyt me lähdetään sinne navettaan. Laulussa tulee aina pienempiä ja isompia taukoja. Silloin me tarvitaan teidän apua. Me tarvitaan niitä eläinten ääniä. Lupaatteko te tänään kovat äänet? No sit me lähdetään niitä sinne. Poikkaile, hekla! Tässä on monenlaista ammujaa. Siellä ne peten kanssa juttelee. Ja kaverit valmiina! Hei, miten lehmät puhuu? Lehmät puhuu? Ei kun kovempaa, miten ne puhuu? Miten lehmät puhuu? Lehmät puhuu? Ammuu! Mikä on meidän seuraava eläin? Kanat. No sit kaikki ottaa omat kanat tai tikut valmiiksi. Voisiko siellä kanalassa olla yksi kukko? Joo, pitää olla kanalassa kukkojakin. Sit miettikää kanalle hyvä ääni ja lähdetään niiden kanojen kanssa. Tässä on monenlaista kokkottajaa. Siellä ne peteen kanssa juttelee. Ja kaverit valmiina! Miten kanat puhuu? Kanat puhuu? Ihanaa. Ja nyt kaikki voi ottaa omat kepparit tai mailitlimonit valmiiksi. Me lähdetään ehkä semmoselle mettäleikille tai kärryajelulle ja mennään heppoon ja muikkaan. Kun meten navetassa monenlaista.
kaikenlaista keppasta ja siellä ne peten kanssa juttelee. Ja kaverit vaikuttaa, miten hevonen puhuu, hevonen puhuu. Se on ihanaa! Miten hevonen puhuu, hevonen puhuu. Mikä on seuraava eläin? Otetaanko possu? Iskätkin pääsee mukaan. Joo. Miettikää possuille jotkut hyvät ja kovat äänet valmiiksi. Joo. Ja sit katsotaan, millaiset bileet possuilla on. Petto on katsotaan. Pikku Peten navetassa on monenlaista rökiää. Siellä ne Peten kanssa juttelee. Ja kaverit valmiita. Miten ne possut puhuu? Possut puhuu? Hyvä! Ei miten possut puhuu? Okei, otetaan yksi eläin vielä. Mikä on tänään meidän viimeinen eläin? Mikä on? No lampaat on ihana. Nyt tulee semmosia pehmosia, valkoisia, oikein ihania lampaita. Miettikää teki lampaille hyvät äänet. Nimittäin nyt me lähdetään niitä lampaita kimpassa sinne. Poikaille hemmata. Pikkun Peten navetassa monenlaista väkiä. Siellä ne Peten kanssa juttelee. Ja kaverit valmiina. Miten lammas puhuu? Antakaa valtavat aplodit, aivan mahtavia eläimiä. Me harjoiteltiin äsken, mä tarkistan. Mikä meininki? Keskeytinkö mä teidän lopetuksen? Anteeksi, mä jatkan, sori. Mä menen pois tieltä, että ihmiset näkee, täällä onkin joku loppusoitto. Nytkö se loppuu? Annetaan aplodit pojille, ne on varmaan harjoitellut jossain treeniksellä. On se hyvä, että käydään harjoittelemassakin. Hei, voitteko te näyttää mulle muutaman loikan? Miten kengurut pomppii? Toin, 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 toin. Sit pistäkää pomput, siis! Seuraava laulu on semmoinen laulu, että aina kun lavalta kuuluu laulua, me hirveästi hypitään pompita. Silloin kun ei kuulu laulua, me tehdään tikku. Miten sä osaat tänne? Onko se äiti neuvonut? Sori. Kumartelinpa jännässä kohdassa. Hei, neuvotaan muillekin, kaverit. Laittakaa kämmenet tiukasti kiinni kylkiin. Samalla kun kädet menee kiinni kylkiin, niin käännätte teidän nenukat kohti tätä korkealla olevaa teltan katetta. Kokeillaan kaikille yhtä aikaa ottaa oikein tiukasti yhdessä. Tikku! Ei kaikki ehtinyt mukaan. Ravistelkaa vähän käsiä, pikku rentouttelut käsille. Joo, ja sit ottakaa yhdestä oikein tiukasti uudestaan kaikille yhtä aikaa. Tikku! No otetaan vielä kerran, ravistelkaa käsiä oikein kunnolla ja sit jalkoja. Jalat on aika tärkeitä pomppuvälineitä. Ja sit otetaan vielä yhdessä oikein kunnolla. Ollaanko me valmiita pomppimaan? Mitä? Oletteko valmiita pomppimaan? Nyt me näytetään aikuisille mallia, miten ne voi ensi kerran yhdessä käsi kädessä ottaa valssia ja huppaa. Nyt näytetään, miten käydään pomppimaan. Mikä korkealla pomppia hypähtää, mikä ilmoihin nousee ja lysähtää. Silpoikaset pussia korvat päin, taivasta kohti tähystää. Tikku! Sen häntä heiluu viilettää, tassut huutoo läpittää. Kun rokki lähtee jyrää, niin se jää, paikoilleen jää. Kelluen pomputtaa, kaikki jätyy kokoaan. Jalat täällä lakkiaan ja pitää peltaa. Kelluen pomputtaa, paskeutta tuntuttaa. Rummuttako tahtia, toivitaan tuolla. Mitäs te luulette? Osaatteko te pomppia jo yhdellä jalalla? No valitkaa jompikumpi jalka ja sit näyttäkää kaikki semmosia yhden jalan pomppuja, joo? Voi yhdellä jalalla yrittää ja välillä vähän levähtää. Ja toinen myöskin vuoron saa ja silti yhtään helpompaa. Jos silmät vielä ummistaa, voi kohta varmaan kupsahtaa. Turha koittaa kurkistaa, kun silmä aukaista saa. Kelluveit pomputtaa, kaikki jättyy kokoomaan. Jalataan luolattiaan ja kipelät kiltaa. Kelluveit pomputtaa, paskeutta kulkuttaa. Rummuttako tahtia kaikki.
vielä vähän vaikeutetaan hommia. Voiks pomppiessa tehdä hyrriä? Voiks pomppia ja pyöriä ympyrää? No nyt mä haluaisin nähdä koko jyrään täynnä pieniä ja isoja karuselleja. Pistikääs pomput pyörimään ja sit näyttäkää miten meidän hyrrät lähtee liikkeelle. Toi on hyvä. Onpa mukavaa olla hyrränä, heti pään aivan pyörällä. Tartu kiinni kaverin kädestä, pomput sivuu yhdessä. Nyt kaikki vois ottaa yhtä tai kahta vieruskaveria kädestä kiinni. Ja sit ruvetaan käsi kädessä yhdessä ottamaan pom, pom, oikeaa. Kenkureihin pomputtaa, kaikki tykkyy kokoomaan. Ja talo lattiaa ja kitarat kuultaa. Kenkureihin pomputtaa, bassopelta tuuputtaa. Kuuttelua lattiaa, kaikki tahtoo hoppia. Hei, ottakaa lisää kavereita käsistä kiinni. Tehkää pidempiä rivejä, isompia rinkejä. Ottakaa iskejä ja äitiäkin mukaan, rakastaa pomppimista. Just toinen. Ja sit pistäkää vielä isompia. Pomputtaa! Kenkuru meihin pomputtaa, kaikki myytyy kokoomaan. Lattalla lattiaa ja kitarat kultaa. Kenkuru meihin pomputtaa, bassopelta tuuputtaa. Rummuttakoo lattiaa, kaikki tahtoo pomppia. Hei, ottakaa vielä lisää kavereita. Tehkää vielä pidempiä rivejä. Nyt iskät voi ottaa jo äitiäkin kädestä kiinni, tai naapurirouva, jos siellä on oma mukana, tai jotain kaveria, ja sit otetaan vielä pomppittaa! Kenkuru meihin pomputtaa, kaikki pyytyy kokoomaan, ja talle lattiaa ja kitarat kiltaa. Kenkuru meihin pomputtaa, vastuut kumputtaa, kumputtako tähtiä, kaikki tahtoo pomppia. Mielettömän ihanan näköistä loikkaa. Mä oon aivan varma, että jos isket ja äidit tulee tänne Kalevauvan ja Vestankaan poppiikas tolleen, niin on ihan se, että vau, wow, ihkuu. Äidit ainakin tykkää, jos iskä tanssii tolleen paljon. Hei, nyt me ollaan harjoiteltu. Tää pitäisi mennä kerralla maaliin. Olkaa valmiita vastaamaan. Mikä meininki? Aivan ihanasti meistä lähtee ääntä. Niin onko Peikon vuoro? Kyllä. Meillä on nimittäin semmoinen tosi rauhallinen ja vähän surullinenkin laulu. Se kertoo semmoisesta Peikosta. Siinä on yksi pieni ongelma, sillä Peikolla ei ole yhtään kaveria. Niin. Kuin monella täällä alueella, kuin monella ainakin yksi hyvä ystävä tai kaveri? Kattokaa aikuisia. Tää Heinolla varmaan hyvää aluetta asua. Eikö siinä sanassa työkaverissa on vähän niinku säälipisteelläkin jo? No ei kaikki ehkä sitten joo. Mut nyt me ei välitettäkään iskä ja äidin kavereista. Me hommataan Peikolle ainakin 500 kaveria kerralla. Ottakaas kaverit kädet valmiiksi! Nimittäin nyt meistä tuleekin semmosia maailman kuuluisimpia ja suurimpia rumpaleita. Meistä tulee tekkiä Jussi Kuusysen ja Remo Aaltosia. Me ruvetaan nimittäin käsillä pistämään kriisiin sellaista rumpukoppia ja räminää. Opitaan tää laulu, niin kaikki myös alkaa laulamaan, nimittäin se Peikko tarvii niitä kavereita. Ainakin tän verran, mieluummin ehkä vähän enemmänkin. Kattokaa, että meistä tulee tänään ääntä oikein kovaa. Metsässä asusteli pikku Peikkonen. Ei Peikolla ollut yhtään ystävää. Ei ollut yhtään ystävää. Ei yhtään ystävää. Vastaan lensi metsän varis. Ja Peikko kysyy varikselta, kysytään. Hei varis, voit sä olla mun ystävä? Hei, ottakaas kaikille ääntä vähän lisää. Hei varis, voit sä olla mun ystävä? Se olis Matti sun hommia. No, no. Totta kai, mä voin olla teidän ystävä. Totta kai. Mitä sä ootte mieltä? Onks yksi kaveri tarpeeksi vai olisiko hyvä olla enemmän kavereita? Enemmän, joo.
Sit kaikki ottaa ne rummut uudestaan käyttöön ja pistetään komppi vähän kovemmalle soimaan. Joo, ja sit laulu ääntään! Vastaan tuli metsän karhu ja Peikko kysyi karhulta. Kysytään, hei karhu, voit sä olla mun ystävä? Hei nyt kaikki ääntä oikein kunnolla lisää! Hei karhu, voit sä olla mun ystävä? No totta kai, mä voin olla sun ystävä ja kaveri ja toveri. No totta kai, mä voin olla sun toveri. Nyt mä vähän huolestuttaa, Laurille ei ollut vielä mitään. Mitä muita eläimiä sen meikä voisi tavata metsässä? Kettu, onks siellä muuta kuin kettuja? Orava, onks vielä jotain? Oliko kenguruitakin? Onko ollut tyttökenguruita? Ihan tarkisti vaan, että jos missä metsässä niitä on. Ei, okei. Okay. No hei, otetaan vaikka orava, se on ihan hyvä. No nyt kaikki ottaa uudestaan kädet vielä valmiiksi. Ja sit laitatte kompin vielä kovempaa soimaan! Joo, ja sit otatte laulusuunta vielä pykälän lisää. Ja sit katsotaan, että me löydetään se oravakin jostain. Vastaan tuli metsän orava ja Peikko kysyi oravalta ja kysytään. Hei orava, voit sä olla mun ystävä? Nyt ääntä vielä vähän lisää! Hei orava, voit sä olla mun ystävä? Mitähän se Lauri sanoo? No totta kai, mä mietiskelen tässä näin, mutta kyllä mun nyt joku voi tulla tähän tilokseen, että tätä noin kyllä mä voisinkin olla sun kaveri. Sopiko? Jos ollaan vaikka niinku tämmösiä. Se on vähän mun näköinenkin. Eikö se oli Peikko siinä? Niin, Peikko. Kyllä, oravat on vähän Peikon näköisiä. Kyllä se no, näin on. Ehkä me sovitaan, että se oli ihan hyvin orava tai Peikko. Voihan se olla, että Peikotkin voi tavata Peikkoja. Niin tai voi, oravia, kyllä. Vaan. Mitä te luulette, jos te näette Peikon kotimattoa, niin käyttekö moikkaamassa? Jos se on ihan surullinen, niin voiko sitä käydä vähän halaamassa? Jos se on tosi surullinen, niin voiko sille antaa vaikka pusun? Jätkät irvistelee, ei pusuhommia. Mut me voidaan laittaa nyt laulupakettiin ja annetaan teille ihan valtavan isot aplodit ja taputukset, kaverit. Te lauloitte aivan superihana. Onks paikalla ketään, kuka olisi joskus ajanut oikeita autoa? Nyt ei mennyt kysymys. Kädet alas uudestaan. Kuka on ajanut joskus oikeeta autoa? Häh? Kuin vanha sä oot? Monta vuotta? Paljon? Ja ajat autolla? Okei. Okay. No, menettekö kauppaan silleen, että iskä ja äiti pussailee takapenkillä ja jätkä pistelee Prisman parkkihallissa menemään? Ei. No missä sä ajat autoa? Kotipihalla. No niin. No otetaan vaikeampi. Pistäkää kädet alas. Kuinka moni on ajanut oikeeta lentokonetta? Siis ymmärsittekö te, että oikeeta lentokonetta? Okei. Okay. Onko Matti sun homma? Joo, kyllä vaan. Nimittäin nyt me lähdetään kruisalle. Kaverit, ottakaa kädet valmiiksi. Mä en tiedä millä kaikilla me päästään ajamaan, mutta varmasti päästään. Käsien pitäisi tehdä tällaista helppoa liikettä. Se menee suurin piirtein näin. On hauskaa ajaa autoon, ja autolla ajetaan näin. Ja nyt kaikki ottaa tukevat otteet ratista. Me lähdetään yhdessä vähän ruisailemaan ja kaarelemaan. Katsotaan, ettei ajaa ojaa eikä tuu mitään koareita. Risteyksiin mennään vähän hiljempaa ja pitää käyttää vilkkua ja kaikkea sellaista. Ja sit pitää laittaa taas yhdessä tahtia. Hei, on kiva lentää ilmassa, on kiva lentää ilmassa, on kiva lentää ilmassa. Ja ilmasta lennetään näin. Ja nyt kaikki laittaa omat lenskarin siivet levälle. Me lähdetään palvelemaan kaikki yhdessä liitelemään. Ja kädet taas käy. On mukava soittaa mummolaan. On mukava soittaa mummolaan. On mukava soittaa mummolaan. Ja mummolaan soittaa. Ja nyt kaikki ottaa tukevat otteet airoista. Me rakastaa airoilla yhdessä.
sieltä ees ja taas ja ees ja taas. Joo! Ja sitten taas olta menee sun näin hyvin, niin kaikki pistää taas kädet valmiiksi ja voidaan laittamaan yhdessä tahtiin. On kiva mennä junalla, on kiva mennä junalla, on kiva mennä junalla, ja ne junat kulkee täällä. Ja nyt jokaisen pitäis laittaa omat veturin pyörät liikkeelle. Näyttäkääs minkälaisia junia meillä täällä on. Ja nyt kun ei ole lattahattu hommia, me ollaan pendolina kyydissä. Ja ne junat pyörät pyörit, ne junat pyörät pyörit, ne junat pyörät pyörit, ne junat pyörät pyörit, ja sitten kädet rupee taas laittamaan yhdessä ja niin ihanaa katsella tähtiä, on ihanaa katsella tähtiä, on ihanaa katsella tähtiä, ja me tähdet tuikkiin näin. Näyttäkääs, miten meidän tähdet käy tuikkiin. Ottakaa joka puolelle pienempiä ja isompia tähtiä. Miten niillä tähdillä voi muuten ajaa? Ollaanko me tähden lennon kyynissä? Ehkä joo. Ollaan. Ja sit kaverit ruvetaan taas pistämään tahtia. Hei, on ihan kivaa kompia täällä, on niin mukavaa kompia täällä, ja niin hauskaa kompia täällä, ja ne kengurut poppii. Miten ne kengurut poppikaa, näyttäkää! Toi noin! Ja mennään turvoon! Satsu, satsu vaan! Aivan ihanaa. Tuleeks taas lopetuksia? Hei, harjoitellaan lasten kanssa, toi on hyvä. Mennään mekin mukaan. Joo? Mä menen ehkä selostamaan ensin. Kattokaa vaikka Laurista mallia. Tee telemarkit sitten, kun tuut alas. Jos iskä tai äiti vietään joskus kattoo Eppu Normaalia. Aikoinaan olisi voinut olla myös Matti Nykästä. Niin biisit loppuu aina. Kattokaa, mitä Lauri tekee. Voidaanko harjoitella yhdessä? Nyt ei rämistellä vielä. Mä lasken vaikka kahteen. Hypätkää niin korkealle kuin voitte. Ootteko valmiita? Yksi, kaksi! Joo, mut vielä vähän korkeampi hyppy. Otetaan uudestaan. Yksi, kaksi! Ja nyt voidaan ottaa musiikin kanssa koko koreografia vielä kerran. Ootteko lapset valmiita? Muistakaa korkea hyppy. Katsotaan pojista mallia! Ja annetaan pojille taas aplodit. Ne on pettänyt niin treenikämpällä aikaa ihan yötä päivää. Voi ei, no laita kengenauhat kiinni, niin me rupatellaan jotain mukavia, menehän se keikka siinäkin. Niin, kun aloitettiin liikennöinnit, niin voidaan jatkaa. Onko kukaan päässyt tänä kesänä millekään lomareissulle? Missä sä kävit? Missä sä kävit, kerroksä? Missä? Mallorkalla! Miks sä ottanut mua mukaan, mä rakastan mallorkoita. Ensi kesänä. Mä voin tulla sun laukkuun pehmoleuksi. Ei kerrota äitille eikä iskälle. No missä sä oot käynyt? Missä? Tallinnan matkat ihania. No hei, kuinka moni, menittekö laivalla vai lenskarilla? Laivalla. Kuinka moni on päässyt joskus laivareissulle? Lapsista melkein kaikki ja muutama aikuisista. Oliko kiva reissu? Joo. Hei, nyt me lähdetään yhdessä pienelle laivareissulle. Kaverit, tehkääs kaikille käsistä tämmöset hienot turjalaivan keulat näin. Nimittäin, jos meidänkin miehistö on valmiina, niin me lähdetään yhdessä nauttimaan tämmöisestä kauniista järvestä. Ihanan kivat tuulet, niin meidän purjalaivat liikkuu. Me lähdetään yhdessä vähän seilailemaan! Se mitä me tarvitaan, niin me tarvitaan kaikki kipparit nyt valmiuteen. Venekeulat kuntoon, sit laitetaan veneet liikkeelle. Kattokaa, ettei näitä kareille eikä törmäillä, mitä mennään just tälleen, että näyttää hyvältä. Purjet vastoon nostakaa, spinakeri aukaiskaa, keulat kohti tulakkaa, tuuli pelataa. Nokka poika tarkkana, jo näkyy lahti laivoja, ne kierrettävä on, jos ei oo soutu kaaloja. Ja myrskyy! Myrskyn aallo, ne laivaa keinuttaa, aallo tuo mua. Meri karu, pelkää ei vakoo, laiva saadaan. Nyt satamassa. Joo, no tehkääs nyt sellaset isot kiikkarit tai eekkelät tai tallinkit tai siljat. Ja sit laitetaan isot laivat yhtä aikaa kaikki hienosti matkalle. Kun kauppa-aivan matkaa käy, ei väärän päätä vielä näy. Halki sitten merien ylpäinen sen käy. Tähdistä ja tarkkana on edessänne kareja. Ne kierrettävä on, jos ei oo soutuvaalia. Ja myrskyy! Myrskyn aallot, ne laivaa keinuttaa, aallot kuohua. Meri karhu, pelkää ei vaan tuo,
laivan satamaan. Onks meidän kauppalaivat nyt satamassa? Okei, sit tehdään vielä yhden. Tehkää ihan pienet kaatalaivat. Tällä voi askarella illalla iskä ja äiti katsoo tonnekin tai mummikaa ja pipaan. Matkalle on kaarnalaiva valmiina, tuen palan kurjeena. Takapihan puro jo pirtaa puolaan. Pikku kaput tarkkoina jo näkyy uppot tukeja. Ne kierrettävä on, jos ei oo soltu haluta. Ja myrskyy, myrsky rauhoitte laivaa keinuttaa. Aallon kuulua. Merikarhu pelkää ei vatuu. Laivan sanaa. Ja isoa. Myrsky rauhoitte laivaa keinuttaa. Yes, aivan mahtavia merityttöjä ja meripoikia. Tota noin, niin onks inkkarihommia? Ai, puuttuuko Yle? Ei Yle meistä välitä. Hei, osaas kukaan näyttää mulle, miten inkkarit huutaa semmosen inkkareitten sotahuudon? Just niin. Ottakaas kaikille käsi valmiiksi, kokeillaan yhdessä oikein kovaa. Ei, kun ääntä pitää tulla paljon enemmän. Nyt kaikki äitit kanssa käsi valmiiksi ja suu valmiiksi. Ja oikein kovaa! Yes. Ja nyt me tarvitaan kaikkien inkkareiden apua. Nyt lapset ainakin sinne alhaalla. Kääntäkää kaikki nenät tonne päin. Sit laittakaa samalta puolelta käsiä jalka eteen. Näin. Samalta puolelta käsiä jalka eteen. Joo. Sit astukaa askel eteenpäin. Näin. Ja sit taas toinen puoli eteen. Ja vielä toinen puoli eteen. Ja vielä toinen puoli eteen. Ja sit käännetään takaisin päin. Toinen puoli eteen. Ja toinen puoli eteen. Ja vielä toinen puoli eteen. Onks kaverit liian helppoa? Joo. Voidaanko harjoitella vähän sadetanssia? Entäs jos alkaa satamaan? Ei haittaa, selvä. No mä neuvon kaikille. Yhdellä jalalla pitää ottaa kaksi hyppyä peräkkäin. Ja suusta pitää koko ajan kuulua sellaista älä mene, pilipäällä, tjönöhölöä. Eiks joo? Kokeillaan. Aina yhdellä jalalla kaksi hyppyä, sit vaihdatte jalkaa. Ja suusta pitää kuulua karmea määrä, jota ihan epämääräistä pölinää. Kokeillaan yhdessä. Voitteko te näyttää mulle yhden vielä semmosen oikein kunnon sotahuudon? Oikein kovaa! Yes. Ja nyt kaikki inkkarit. Menosuunta on tonne päin, eli nenät kääntyy sinne päin. Käsi ja jalka samalta puolelta eteen. Me lähdetään nimittäin moikkaamaan nyt Intian päällikkö heiluvaa hammasta. Oletteko te valmiita? Mitä? Oletteko te valmiita? No siin kaikki inkkarit lähtee tarkkoihin. Me inkkaria linkitään mun kavereiden kaa. Tehdään eri metsään, se on punanakkaavaa. On meillä kunnon kirvet ja jousipyssytkin. Sotavaarit hirvet ja hiilet inkkarin. Ja nyt sotahuuto! Intiaani päällikkö heiluvaa. Kovempaa! Minä olen tiennyt, Intiaani päällikkö heiluvaa. Tämän heimun matto. Ja tanssitaan! Intiaani päällikkö heiluvaa. Minä olen tietenkin, Intiaani päällikkö heiluvaa. Tämän heimun matto. Hei! Nyt kaikki ottaa tähystyskädet valmiiksi. Uudestaan menosuunta taas tonne päin. Nimittäin kunnon inkkareilla pitää olla semmoset ratsut. Tai voidaan kai olla jossain postijuna ryöstöhommissakin. Joo. Tähystyskädet valmiiksi. Sit menosuuntaan tonne päin. Kaikki lähtee yhtä aikaa marssimaan. On topimusta kirapia jottu karhun vain. Mut minä oman nimeni kai keksimättä sain. Mutta hammas juuri se alkoi heilumaan. Kävi mulla tuuri pääsi, virtaan korkein vaan ja taas sotahuuto. Intiaani päällikkö heiluvaa, minä olen tietenkin. Intiaani päällikkö heiluvaa, tämä ei voi mahtaa. Ja tanssii.
Osaatteko te näyttää mulle, miten hiivitään ihan hiljaa? Silloin kun menisitte kotona salaa karkkikaapille, että äiti ei kuule, mennään tonne päin ihan hiilehiljaa. Ei saa kuulu mitään ääniä. Joo, ihan superhiljaa kokeilla. Joo. Me ikkaria leikitään mun kavereitten kaa. Tehdään leiri metsään, se on punainen kaa. On meillä kunnonkin hirvet ja jousirussitkin. Sotavalit hirvet ja nimet ikkaria ja taas sota. Päällikkö heiluva, kovempaa! Minä olen tietokin. Intiaani päällikkö heiluva, tämän heimon vahva. Intiaani, päällikkö heiluva. Sano jopa kippata! Minä olen tietokin. Intiaani päällikkö heiluva, tämän heimon. Hei, mistä jään kädet? Ottakaa kädet valmiiksi harjoitella. Kaikki yhtä aikaa yhdessä. Ei, kun kädet valmiina, semmonen möreen rintaan. Semmonen, miltä äiti kuulostaa aamusi. Ja sit yhdessä. Ei, kun vielä kovempia. Nyt yksi kerta kaikki kunnolla. Ja sit annetaan kaikille inkkareille ihan valtavan isot aplodit. Mahtavan kuulosta. Nyt mä yhden kerran vielä tarkistan, että kaikki varmasti osaa vastata. Vastatkaa kovalla äänellä. Mikä meininki? Voitteko näyttää vielä muutama loika, miten ne kengurut pomppii? Seuraava laulu on nimittäin juurikin sitä hommaa varten tehty. Sen on säveltänyt ja sanoittanut eräs keravalainen sävelsanataiteilija Mikko Mies nimeltään, kyllä. Ja tää on nyt tärkeetä. Illalla te voitte ottaa iskä ja äitiä vaikka kädestä kiinni ja mennä sinne, missä iskä tai äiti tai mummi nukkuu. Ja ette mene pitkälle, vaan menette sängyn päälle ja opetatte tämän tanssihomman niille. Sanotte vaan, että sun on pakko pomppia. Aina kun pomppii, paistaa aurinko. Aina kun pomppii, voi saada karkkeja. Jos pomppii tosi hikisesti, niin voi ainakin kotimatkalla käydä iskakaan kebabilla. Niin, kaverit, ollaanko me valmiita pomppimaan? Mitä? Oletteko te valmiita pomppimaan? Nyt saa äitit ja iskät kerrota pomppimaan, jos se tahtoo. Tää ei oo vaarallista eikä vaikeita hommaa. Me halutaan nähdä minkälaisia kengumita täällä on paikalla. Katsomassa tai siinä alhaalla, niin moni pauke ja jytinä meistä lähtee. Joo, ja sit otetaan vielä pomppu. Kaverit, nostakaa kädet oikein korkealle.
Onks tullu yhtään lämmin? Niin, kotimatkalla saattaa mennä jätskille. Tarkoitin vaan, että jos teillä on tullut kuuma, niin on helpompi ottaa iskältä ja äitiä kädestä. Ja sanoit, haetaan mulle ainakin iso limu ja jätskimaan nääntymäisilläni. Niin, mut ihan vielä ei ala kotimatka. Nimittäin kumpi laulaa? Ehkä Matti mies. Vai haluut sä? Kaikki sopii. Luetaanko Lauri, kun siellä saan? Joo, nimittäin aina pitää olla rauhoittelulauluja. Joo. Ja rauhoittelulaulu, se on nyt Laurin hommia. Joo. Nimittäin semmonen yhteislaulu. Meillä on nyt tässä Heinola, Junnut Jyrää, kuoro, tapahtuma alkamassa. Moni tietää, että tähän lauluun on päätetty keikka ennenkin, niin päätetään tänäänkin. Ja tänään kaikkien pitää hirveän kovaa laulua. Ihan superkovaa. Kuunnelkaa tarkasti, mitä Lauri meille opettaa. Ja sit kun me opitaan tää laulu, me lauletaan niin, että toi katto heiluu ja puut vuojuu. Ootteko valmiita? Me kokeillaan, katsotaan miten onnistuu. Hei hei, on aika tullut taas. Meidän täytyy jatkaa matkaa. Hei hei, hauskoja, kivoja ja mukavia leikkejä. Ja ekaks ottakaa kädet mukaan. Hei hei, toisella kädellä. Hei hei, toisella kädellä. Hei hei, molemmilla käsillä. Hyvä, sit ottakaa kaikille vähän ääntä mukaan. Hei hei, toisella kädellä. tai isä tai setä tai täti on tämän järjestänyt ja huolehtii kuluistakin. Annetaan isot aplodit Heinolalle, kun se järjestää teille tällaisia juhlia. Ei kaikkialla ole, mä voin kertoa. Sitten ne samat kädet otetaan uudestaan, mutta annetaan vähintään yhteisöntä aplodit teille, koska te tuutte kekkereihin. Se on aika tärkeitä juhlia. Mulla on pari tärkeää juhlasuuntaista asiaa. Ennen kuin lähdette pois, tänään ehkä 3 vuoden jälkeen ekan kerran, Matti mies ja Jarkko mies, onks siin sun lähellä jotain laatikoita? No, tuolla jossain varastosta löytyy pari laatikollista paitoja. Siellä on iskeen paitoja, äiteen paitoja, lasten paitoja. Lasten paitoja oli tosi vähän, mutta ei haittaa. Teidän pitäisi käydä vitosella ostamassa ne paidat pois, kappale vitosen. Se on melkein puolet siitä oma kulusta. Niin, että me päästään kotiin, me tarvitaan dieselin rahat. Joo, jos ei musiikki miellyttänyt, niin säälistä. Femmalla. Sehän on hyvä paita siivoamista varten äiteillekin. Siellä on semmosia tosi ihania kaikkia. Mä en kerro enempää. Sitten toinen yhtä tärkeä juttu. Paita pyydään tuolta puolelta, mutta sovitaan, että mä tuun vaikka tolle puolelle. Pyytäkää iskältä tai äitiltä niitten kameran. Sanot, että iPhone tänne.
Niin, mennään ottaa kuvia. Te voitte lähettää mummille aukille joulukortteja tai jotain kesämuistoja. Jos ei anna puhelinta, niin sanokaa, että tulee itse kuvaamaan. Onko mä jotain vielä unohtanut? En mä ehkä oo. Tuleeko meillä joku loppulaulu? Ihanaa! Tulee joku yllätyslaulu, jota minä en vielä tiedä. Kappale on suomalainen tai ulkomaalainen kappale, lastenlaulu tai ei-lastenlaulu. Kengurumenkin kiittää ja kumartaa. Me toivotetaan teille ihan mahtavaa päivää ja mahtavaa loppukesää. Nyt kuunnellaan joku laulu, mikä kuulostaa täällä.